Tervetuloa Mikkelistä, akrobaattitaituri Olli Hokkanen. Paikoillenne valmiit. Hep. Se oli huima hyppy. No ennen kuin uintia harrastan silloin tällöin, että... Tänään sunnuntai hyppimiset oli sitten siinä. Juu. Vai onko? No sitä ne on sukulaiset sanonut, että ei se järkevää ole, että... Mutta iso... Pitääkö se paikkansa? Tää? Isosta suppilostakin. Miten? Niin. Ne on sukulaiset sanonut, että ei se järkevää ole, että... Että sä oot tämmönen... Joo. Sä oot kumminkaan niinku terve. Niin. Mikäs sä luulet, että mikä sulla on? No... Ei vaan... Kyllä tietysti tämä, niin... Kyllä se... No ennen kuin Joo. Kyllä. Olli Hokkanen. Nyt kävi näin. Nyt kävi näin. Ne mustu. Kukaan nyt ainakaan TV:ssä. Ei kyllä ne mustu. TV:ssä. Niin, se on tarkoitus. 3 tunnissa. Mutta sukulaiset sanoo. Olli Hokkanen hyvin kuplii.